Tervetuloa tähän Sydänliiton webinaariin. Olen Pirjo Suomalainen ja ennakkotiedoista poiketen toimin tänään Sydänliiton asiantuntijana tänään. Meillä on tänään aiheena lempeästi liikkuen peruskuntoon ja meillä on hyvinvointivalmentaja Rebekka Jaakkola tänään kertomassa vinkkejä liikkumiseen. Ole hyvä, Rebekka. Kiitos ja kiva, kun saan olla täällä mukana ja kaikille tervetuloa mun puolesta. Siellä on paljon, näen tuolta sivusta, tulee terveisiä joka puolelta Suomea. Terveisiä myös täältä Kirkkonummelta. Ja tosiaan olen Rebekka Jaakkola. Olen toiminut tässä hyvinvointialalla semmoinen 10 vuotta. Tuossa 2014 perustin Kirkkonummelle tämmöisen toiminnallisen kuntosalin CrossFit Kirkkonumme ja siellä monta vuotta sekä valmentanut ihmisiä ja sitten tehnyt tietysti paljon mitä yrittämiseen liittyy töitä siellä, niin tehnyt hyvinvoinnin kanssa tätä työtä sitten ja nyt tuossa pari vuotta sitten perusti vielä sitten toisen hyvinvointialayrityksen Vahva Elämän, jossa tarjoan sitten erilaisia verkkovalmennuksia ja molemmissa yrityksissä mun niin kuin se pääperiaate tässä on se, että matalan kynnyksen liikuntaa ja sillä periaatteella, että siitä liikunnasta nauttisi. Ja tänään varmaan keskustellaan siitäkin sitten aika paljon. Olen 48-vuotias itse ja tosiaan harrastan liikuntaa ihan harrastusmielessä niin, että tykkään siitä. Eli semmoisen suorittamisen on jättänyt liikunnasta tuossa jokunen vuosi sitten kokonaan pois. Eli tervetuloa mun puolesta myös. Kiitos, Rebekka. No niin, tänään meillä on aiheena lempeä polku peruskuntoon. Näillä vinkeillä onnistut. Puhutaan vähän liikunnasta, miten liikunta tukee hyvää oloa ja terveyttä. Sitten Rebekka kertoo 3 erilaista onnistumisen tarinaa. Lopuksi vielä kootaan yhteen erilaiset liikkumisen aloittamisen avaimet. Me ollaan varattu tuonne loppuun aikaa kysymyksille, että kirjoittakaa tuonne chattiin kysymyksiä, niin nostetaan sieltä sitten tämän tunnin päätteeksi sitten kysymyksiä ja yritetään parhaan mahdollisimman mukaan vastata teidän kysymyksiin. No niin, aloitetaan. Ole hyvä, Rebekka. Kiitos, joo. Ja mä tosiaan ajattelin lähteä sillä liikkeelle, että millä yleensä omia palveluitakin tarjon, eli että siitä liikunnasta ja omasta hyvinvoinnista huolehtimisesta tulisi mahdollisimman yksinkertaista ja simppeliä. Ja kokosin tähän 3 tällaista perussääntöä niin sanotusti, mitkä kun pitää mielessä, niin varmasti saa niitä asioita eteenpäin ja pääsee sieltä sohvaperunasta sitten semmoisen liikunnallisen elämän makuun ihan toivottavasti pysyvästi. Ja nämä 3 on tässä nyt tiivistettynä, eli puhutaan aloittamisesta. Sehän on kaiken A ja O, että aloitetaan se liikkuminen. Sitten säännöllisyys, miten siitä saadaan säännöllistä ja miten se motivaatio pysyy, koska motivaatiohan tietysti se asia, että ellei sitä ole, niin on hyvin vaikea silloin pitää sitä liikuntaa siinä elämässä. Ja jos sitten siirrytään tähän aloittamiseen, ja halusin ottaa tämän aloittamisen siksi tähän, että vuosien varrella tässä on huomannut, että on tavallaan 2 isointa asiaa, mitkä estää sitä liikkumista. Yksi on tietysti se, että se aloittaminen on monelle tosi vaikeaa, ja ei oikein välttämättä tiedä, mistä aloittaa, mitä tekee, miten tekee, ja sitten kun lähtee jotakin tekemään, ja se ei välttämättä tunnukaan hyvältä, niin sitten herkästi saattaa lopettaa tai ei uskalla aloittaa, kun tietää, että joskus kun on sen aloittanut sen liikunnan, niin se ei mennyt ihan niin kuin olisi ehkä ajatellut. Ja mä käyn nämä aika tiiviisti näistä 3 eri näistä pääkohdista nämä asiat läpi, niin jos tosiaan teille tulee nyt jostain näistä kysymyksiä, niin Anna sieltä Sydänliitosta voi poimia niitä kysymyksiä tai sitten tosiaan käydään siellä lopussa niitä läpi, niin kysykää ihmeessä, mitä ikinä teille tulee mieleen, niin mielellään sitten kyllä vastailen ja yritän vastailla ainakin.
Mutta tuosta aloittamisesta sen verta, että jotta se aloittaminen olisi mahdollisimman helppoa, niin mä suosittelen valitsemaan jonkun ajankohdan. Eli tutkitusti on jo helpompaa aloittaa uusia elämäntapoja tai sitten liikuntaa tai vaikka ruokailutapoja tai mitä tahansa, mikä liittyy hyvinvointiin, niin esimerkiksi uutena vuotena tai maanantaisin tai vaikka jonain itselle tärkeänä päivänä, koska se on semmoinen, niin kuin esimerkiksi maanantai ja uusi vuosi, niin se on vähän jo valmiiksi semmoisen uuden aloittamisen ajankohta. Ja silloin me yleensä ollaan henkisesti vähän jo valmiimpia siihen omaan muutokseen. Eikä sen tarvitse olla mikään sellainen välttämättä, että nyt mä päätän, että tänä ja tänä päivämääränä mä sen aloitan, vaan sen voi myös tehdä sille itselle sopivasti, että päättää, että okei, että nyt minä rupean miettimään näitä asioita ja rupean tekemään niiden eteen asioita. Että tavallaan pääasia siinä päättämisessä on se, että siellä oman pään sisällä päättää, että nyt on aika niin kuin tehdä se jonkunnäköinen muutos. Ja mä oon laittanut tähän myös, että päätä tavoite, mutta sehän ei ole mikään semmoinen pakollinen asia, se tavoitteen määritteleminen. Eli voihan pelkästään vaan liikkua ilman mitään tavoitteita. Mutta mä tarkoitankin tällä tavoitteella ehkä enemmän sellaista, että okei, jollekin se voi olla vaikka, että pystyn vuoden päästä juoksemaan maratonin tai joku tällainen urheilullinen tavoite, mutta sitten monasti, mitä tuolla omalla kuntosalillakin on huomannut, niin ne kaikkein motivoivimmat tavoitteet itsellä on usein ollut sellaisia esimerkiksi, että jaksan liikkua lasteni kanssa tai joku päivä mulla on kivuton selkä tai jotakin tällaista, mikä vaikuttaa siihen omaan arkeen ja elämään niin kuin eniten. Et jonkunnäköinen tällainen, mitä voi pitää mielessä, erityisesti silloin, kun on vähän niitä haastavia hetkiä, niin miettii, että mikä se mun tavoite oli ja mihin mä niin kuin haluan tällä, että jaksaa pitää sitä motivaatiota yllä. Mutta sitten ehkä, vaikka mulla on nyt kolmanneksi tässä tämä poista aloittamisen esteet, niin tämä on nyt ehkä mun mielestä se kaikkein tärkein asia tässä aloittamisessa, koska tämä on tavallaan se, mihin sitten se liikunta usein tyssää. Ja mä veikkaan, että teilläkin siellä nyt, kun olette kuuntelemaan, niin saattaa aika monella käynyt ainakin jossain kohtaa mielessä, kun on miettinyt, että pitäisi aloittaa sitä liikuntaa tai pitäisi tehdä sitä tai tätä, niin sitten tulee näitä ajatuksia mieleen, että no kun mä en ehdi ja kun mulla on niin paljon kaikkea muuta ja on työskiireitä ja olen töiden jälkeen niin väsynyt, enten jaksa ja kun täytyy tehdä sitä, niin en ehdi ja näin. Eli kaikennäköisiä tällaisia asioita, mitkä on aivan todellisia meille. Ja nyt tämä poista aloittamisen esteet, niin tämä on oikeastaan se A ja O, että ylipäätään pystyy sinne elämään sitä liikuntaa laittaan, koska tämän päivän elämä meillä, varsinkin länsimaalaisilla ihmisillä, on tosi tosi hektistä. Ja jos sä et tee tilaa sille liikunnalle siihen omaan elämään, niin sitten me mennään taas siihen kohtaan, että sä toki voi olla, että aloitat, mutta sitten herkästi saattaa se motivaatio loppua, koska ei vaan kykene ylläpitämään sitä liikunnallista elämää siihen kaiken muun joukossa. Ja tähän mä antaisin sellaisen vinkin, että jos se on vaikeaa muuten lähteä miettimään niitä aloittamisen esteitä, niin laittaa ihan paperille vaikka ylös kaikki ne asiat, mitkä ikinä vaikuttaa siihen, miksi et pysty tai jaksa tai halua sitä liikuntaa harrastaa, niin sitten kun sulla on nämä kaikki mietittynä siihen ylös, niin siitä on helppo lähteä katsoa, että mikä näistä on sellainen esimerkiksi, minkä mä helpoiten pystyn karsimaan tästä pois, jotta mä saan tilaa sille omasta hyvinvoinnista huolehtimiselle. Ja sen on myös tuolla omassa työssäni vuosien varrella huomannut, että ehkä yksi niistä isoimmista esteistä on just tämä, että se työ on todella kuormittavaa ja sitten ei vaan jaksa enää sen työpäivän päätteeksi tehdä itselle mitään, kun pitää kuitenkin
monen tietysti perheestä pitää huolta ja hoitaa se kaikki muu arki. Niin tämä on aika raaka homma sitten tämä esteiden poistaminen joillakin. Eli se voi tarkoittaa sitä, mä muistan kun mulla oli siis asiakkaana eräs rouva, joka halusi ihan kovasti sitä liikuntaharrastaa, hän kävikin meillä, mutta sitten se monta kertaa keskeytyi se liikunnanharrastaminen just siihen, että hän oli tosi väsynyt aina siitä omasta työstä johtuen. Ja tätä kesti jonkun aikaa tämmöistä on-off, että hän kävi aina välillä treenaus yritti ja totesi, että ei niin kuin kestä, keho ei kestä eikä mieli kestä, koska sitä stressiä ja rasitusta oli niin paljon muutenkin, niin monet kerrat hänenkin kanssa keskustelin ja tykkään sanoa ihmisille, että jos mikään ei muutu, niin muuta jotain. Ja hänen kanssa, kun sitten niitä esteitä sieltä pengottiin, että mitkä ne oikeat esteet on. Ja hänellä todella oli se työ, oli ihan äärettömän stressaavaa. Niin sanoin hänelle, että toki hän sitä elämää voi jatkaa niin, että sä jatkat sitä näin, etkä tee sitä muutosta koskaan. Mutta voihan sitä ainakin kokeilla mennä esimiehen kanssa juttelemaan, että pystyisikö tähän jotain muutosta tähän työhön, että mä en niin kuin pysty enää omaa arkeeni elämään. Ja lopuksi kävi sillä, että olisiko hän reilu vuoden meillä käynyt, niin hän kävi tosiaan esimiehen kanssa juttelemaan ja hänet siirrettiin aivan toisiin tehtäviin ja työtehtävät niin kuin helpotti huomattavasti. Hän rupesi jaksamaan pitää itsestään huolta. Että usein myös nämä meidän aloittamisen esteet on sellaisia henkisiä esteitä meidän omissa ajatuksissa, mitä välttämättä ei ole, jos niihin tarttuu, tai jos niitä on, niin ne pystyykin aika helposti poistamaan. Tämä oli aika pitkästi sepustettu, joo, tämä aloittamisen esteet, ja laittakaa vaan ihmeessä sinne kommenttiin ja kysykää, jos jotakin jää epäselväksi. Hei, tässä Rebekka voisin nostaa, tuolla tuli yksi kommentti tämmöisistä rytmihäiriöoireista, eli joskushan meidän terveys saattaa olla esteenä liikunnan aloittamiseen, niin kuin tuolla kommenttiin tuli, että rytmihäiriöt toimii esteenä sen takia, että syke nousee niin nopeasti korkealle, vaikka on lääkitys. Oletko tällaisiin asioihin, Rebekka, törmännyt? Joo, olen törmännyt ja ehkä enemmän tällaisiin rytmihäiriöihin, mitkä todella johtuu pitkälti liikakuormituksesta ja stressistä. Ja siis hyvälaatuisiin rytmihäiriöihin enemmän kuin huonolaatuisiin. Mutta sitten tietysti aina, kun on jostain sydämeen liittyvistä asioista kysymys, niin mä en ole siinä tavallaan ammattilainen, että ohjaan aina tietenkin sitten menemään lääkärille tai jonnekin muualle. Mutta sen tietysti voi sanoa, että jos lääkäri ei ole kieltänyt liikuntaa, niin kuin aina tässä liikunnassa, niin kannattaa liikkua. Mutta se pitää vaan tehdä itselle sopivasti ja niin, että jos esimerkiksi niitä rytmihäiriöjä nyt tulee tosi herkästi ja se on haastavaa se liikkuminen, niin yksinkertaisesti pitää vaan vieläkin niin kuin madaltaa sitä liikkumista ja sen liikkumisen intensiteettiä, että aloittaa todella pienesti. Ja me mennäänkin seuraavaksi tuohon sujuvasti aloita tarpeeksi pienesti, että tässäkin kohtaa, niin mä aina tykkään sanoa, että 2 minuutin treenikin on treeni, eli ei tarvitse ajatella, että jotta mä niin kuin liikun elämässä, niin mulla on liikkuva elämäntapa, niin se ei tarkoita sitä, että tarvii tehdä jotain älyttömiä treenejä tai harrastaa jotakin liikuntaa vaikka 3 kertaa viikossa tunnin ajan, vaan varsinkin aloittamisessa niin 2 minuuttia päivässä jotakin liikettä tai lähtee pienelle kävelylle, seuraavan päivän vaikka sama muutama kerta viikossa. Ja tässä on nyt se hyvä homma, että kun aloittaa tarpeeksi pienesti, niin esimerkiksi näissä rytmihäiriöiden kohdalla, niin jos sä aloitat niin pienesti, että sulle ei tulisi niitä rytmihäiriöitä siitä, tai syke nousi älyttömästi, niin sä saat onnistumisen tunteen, ja silloin se sun motivaatio on jo tarpeeksi tai paljon isompi mennä siihen seuraavaan treeniin, kuin että jos ajattelee, että niitä rytmihäiriöitä tulee herkästi, ja sitten sä teet sellaisen tai liikut jotenkin niin, että niitä tulee, niin se on hyvin ymmärrettävää, että ei välttämättä tee toista kertaa mieli ainakaan samalla tavalla liikkuu.
Mitä mieltä sä olet sitten esimerkiksi tämmöisestä kevyestä joogasta tai pilateksesta tai tällaisesta, jossa voisi sitten tavallaan niin kuin liikkua, mutta eri tavalla, eli erilaisten lajien tai tällaisten kokeilusta, että se voi olla niin kuin yksi tapakin aloittaa sitä liikkumista, saa vaikka sitä kuntoa pikkusen nousemaan ja sitä kautta sitä rytmiä, mukavaa oloa ja sitten pystyy liikkumaan ilman sitä rytmihäiriöä. Aina kannattaa tietenkin keskustella myös lääkärin kanssa siitä lääkityksestä vai mitä. Mutta ole hyvä, jatka Rebekka. Joo, ja ehdottomasti olen sun kanssa samaa mieltä. Ja just tämä, että se miten liikkuu, niin kukaanhan ei määrittele kenellekään, että mikä sitä liikkumista on, vaan joka ikinen asia, missä sinun kehosi liikkuu, on liikkumista. Ja tuossa myöhemminkin menen siihen motivaatio ylläpitämisessä ja tuossa säännöllisyydessä, että tärkeintä on se, että se mitä sä teet, niin sä itse nautit siitä ja se tuntuu sulle hyvältä. Et jos esimerkiksi just joku jooga tai pilates on tarpeeksi rauhallista ja lempeätä, kun niitä rytmihäiriöitä tulee, niin ehdottomasti kannattaa semmoista tehdä. Tai jotain samantyyppistä ihan vaikka kotona, jos ei rohkene vielä mennä jonnekin ihmisten ilmoille kokeilemaan. Eli just näin, että mikä tuntuu semmoiselta, että siinä olisi mahdollisimman matala kynnys aloittaa, niin semmoista ehkä kannattaa myös tehdä. Joo. Ja täällä tulikin kommentti, että ihana, että sanottiin, että vaikka 2 minuuttia riittää. Kiitos siitä kommentista. Joo, se on just näin. Kiitos vaan kommentista tosissaan. Me mennään noihinkin asioihin vähän vielä tuossa tarkemmin. Mä otan tästä aloittamisesta vielä sen verta, että sit jos tuntuu siltä, että ei yksinkertaisesti nyt osaa itse ajatella, miten niinku sitä aloittaisi, sitä liikuntaa siinä elämään, niin sitten on tietysti aina se vaihtoehto, että ottaa jonkun ammattilaisen avuksi. Ei tarvi olla välttämättä pitkäkään aikaa. Voi olla vaikka henkilökohtainen valmentaja, ihan kenen kanssa näkee kasvotusten tai kuntosalilla vaikka ottaa sinne valmennusohjelman, minkä käy valmentajan kanssa läpi ja sitten voi itsekseen sen jälkeen tehdä niitä treenejä, verkkovalmennuksia, kuten esimerkiksi minä tarjoan paljon verkkovalmennuksia myös erittäin huonokuntoisille. Mikä ikinä itselle taas toimii, niin kannattaa miettiä just se, jos menee tuohon poista aloittamisen esteet, niin tämähän on taas sitä, että miettii, että okei, mikä näitä mun esteitä on, että onko se se, että tai yksi niistä, että en tiedä mitä teen, niin kannattaisiko lähteä liikkeelle ammattilaisen kanssa, tai selvitänkö netistä itse, tai lähdenkö vaan tekemään jotakin. Et ei ole yhtä niin kuin oikeaa tapaa tehdä tätä. Täällä onkin hyviä keskusteluja ja kommentteja täällä, että jaettu näitä vinkkejä YouTubesta ja hyötyliikunnasta bussien välillä, bussipysäkin välillä, kävelystä ja muista. Kiitos, kun jaatte näitä vinkkejä tuolla keskustelussa. Joo, ja sehän on just näin, että se liikunta on, niin kuin sanoinkin, niin kaikkea, missä meidän keho liikkuu. Että nämä on tosi hyviä vinkkejä, mitä tuonne tulee, että sitä treeniä saa huomaamatta aika paljon yhtäkkiä, kun sitä pienissä palasissa tiputtelee sinne omaa arkeen eri kohtiin. Sitten jos mennään tähän säännöllisyyteen, niin säännöllisyyshän on tärkeää siksi, että jotta me saadaan mahdollisimman hyviä terveysvaikutuksia siitä liikunnasta, niin sehän olisi hyvä, että se olisi mahdollisimman säännöllistä, kestäisi mahdollisimman pitkälle. Että jos me nyt liikutaan vaikka 2-3 kuukautta tiuhan tahtiin tehdään jotakin treeniä ja sitten se loppuu siihen, niin totta kai sekin oli hyvä ehdottomasti, mutta hyvähän olisi, jos saisi säännöllistä ja silloin se myös edesauttaa koko sitä loppuelämää sinne eläkeikään ja ihan haman loppuun asti ja sitä, että kykenet toimiin ja jaksat siellä omassa arjessa mahdollisimman hyvin. Niin otetaan muutama kohta, mitä mä oon tästä säännöllisyydestä ajatellut, että millä pienillä vinkeillä sitä säännöllisyyttä saisi lisättyä sit siihen. Koska tuon aloittamisen jälkeen tämä säännöllisyyden pitäminen hän on sit tietysti se toisiksi vaikein asia, että voidaan vielä pystyä aloittamaan liikuntaa, mutta miten ihmeessä sitä jaksaa, jos nyt
tällä ja vaikka ajattelee yhtäkkiä, että miten ihmeessä mä jaksan koko loppuelämän harrastaa liikuntaa, niin se voi kuulostaa valtavan semmoiselta, että eihän tämä ole niin kuin mahdollista, varsinkin jos ei ole vuosiin tai koskaan harrastanut varsinaisesti liikuntaa. Mutta tämän niin sanotun mörön mä yritän nyt teiltä viedä pois, jos sellainen on siellä. Ja ensimmäinen kohta tässä on tämä, että mistä jo puhuttiinkin, että tee sitä, mistä nautit ja niin, että nautit. Eli on se sitten sama, mitä sä treenaat, mutta erittäin tärkeää olisi se, että kun treenaat tai liikut, niin sä nauttisit siitä. Toki eihän kaiken tarvitse semmoista olla. Mutta mitä enemmän sä nautit siitä, niin sen paremmin tietysti se motivaatio siellä pysyy ja sä saat niitä onnistumisen tunteita. Ja sitten kun niitä onnistumisen tunteita tulee, niin tietenkin sen enemmän halutaan sitä seuraavaa treeniä. Ja tämä nauttiminen on sikälikin vielä tärkeää tässä, että meillä ihmisillä on just tällainen tapa, että me haetaan semmoisia nopeita nautinnon lähteitä, esimerkiksi nyt sokerin syönti, kun me saadaan siitä sokerista valtava energiaryöpsäys ja hyvä olo tulee ja tällainen, mikä ei ole sitten taas meille terveydellisesti niin hyvä. Mutta et pyrki ajattelemaan, että kun mä liikun, niin jos se on sellaista, kun mä nautin, niin mä saisin niitä onnistumisen tunteita just tässä tällä hetkellä. Ja se auttaa sitten taas jatkaa sitä liikunnallista elämäntapaa. Sitten mä laitoin tähän, että tee välitavoitteita ja muuta tarvittaessa. Ja tämä on taas sellainen asia, että nämä tavoitteet, niin kaikkihan niitä ei tarvi, eikä niitä missään nimessä tarvi mitään tavoitteita laittaakaan, koska voi vain liikkua. Esimerkiksi itse minä liikun ja mulle ei ole ollut pitkän aikaan elämässä mitään tavoitteita niin kuin liikunnan suhteen muuta kuin vaan se, että se pysyy säännöllisen elämässä ja se, että mä nautin siitä, mitä mä teen. Mutta jos sä haluat ja se auttaa sua, niin on hyvä laittaa välitavoitteita ja ne on hyvä olla tarpeeksi pieniä sen takia, että jos ne tavoitteet on kovin isoja tai vähän epärealistisia, vaikka että nyt olen vaikka siinä maraton kunnossa 2 kuukauden päästä, enkä ole kauheasti ennen juossut, niin sitten siinä herkästi just käy niin, että kun sit siihen tavoitteeseen ei päästä, jos se on epärealistinen, niin tulee tietenkin niitä pettymyksen tunteita, mikä vie taas sitä motivaatio pois siitä säännöllisyydestä. Ja sitten kun laittaa pieniä välitavoitteita, niin sitten sä saat taas niitä onnistumisen tunteita, mitä me tarvitaan, jotta me jaksetaan säännöllisesti tehdä asioita. Niin sen takia ne pienet tavoitteet olisi niin kuin tosi tärkeitä. Ja nehän voi vaan olla ihan sellaisia, että mun tavoite on tänään mennä ovesta ulos ja käydä siellä ulkona. Että taas lähtee niin kuin pienellä liikkeelle. Eikä tarvitse lähteä liikkeellekään pienelle, vaan mun mielestä ne tavoitteet on aina hyvä olla maltillisia. Mutta sitten taas en sano niin kuin aina, että taas pitää muistaa se, että jotkut sitten taas tykkään siitä, että asettaa itselleen tosi isoja tavoitteita ja saa siitä itselleen sitä inspiraatioa. Eli tässäkin taas se, että mikä itselleen niin kuin toimii parhaiten, niin olisi semmoinen hyvä. Mutta just haluan ehkä tällä sitä korostaa, että jos niitä tavoitteita laittaa, niin ei ne tarvitse olla mitään ihmeellisiä tavoitteita, vaan mitä pienempiä, sen enemmän niitä onnistumisiakin silloin yleensä tulee. Ja eikö se ole, Rebekka, tärkeää, että me nähdään se, että hyvä, mä tänään lähdin ulos kävelylle, tänään tein sen joogaharjoituksen, että huomaa sen onnistumisen ja hyvän ja on siitä itsestään ylpeä ja huomaa sen, mitä pystyy tekemään, eikä sen, mitä ei pystynyt tekemään. No se on just näin. Ja just tämä, mitä sä sanoit, niin olisikin tosi tärkeää, että huomataan kehu itsemme ja kiittää siitä, mitä on tehty, ja olla iloisia siitä, mitä tehdään, sama kuin isoa tai pientä se on, että meillä on semmoinen vähän paha tapa, että me tykätään aika paljon, musta tuntuu varsinkin naiset, niin moittii itsemme, että no mä kävin kävelyllä, mutta ei se nyt ollut pitkä tai en mä nyt tänään sitten saanutkaan tehty semmoista treeniä tai mitä ikinä tällaisia. Varmaan monella tämmöiset asiat on käynyt mielessä myös itselläni.
on myös opetellut tässä vuosien varrella todellakin siitä, että mä keskityn vaan itteni niin kuin kehumiseen ja siihen, että joka ikinen pienikin asia, mitä teen oman hyvinvointini eteen, niin se on plussa ja se vie kohti sitä hyvinvointia. Ja sitten unohdetaan ne, mitä me ei olla tehty tai mitä ennen ajateltiin, että no ei tämä nyt, mä olisin voinut enemmänkin tai näin, koska tämä on tavallaan sitä energian hukkaamista, jos me murehditaan sitä, mitä me ei olla tehty tai ei tehty omasta mielestä tarpeeksi hyvin. Et suunnataan energia siihen niin kuin niihin hyvin asioihin ja kun niihin keskittyy, niin se itse asiassa helpottaa. Et mä tiedän, kun mä oon tässä tuossa salillakin paljon puhunut, niin monelle on vaikeaa kehua itseään ja miettiä, että no mistä mä nyt itseäni mukaan voin kehua tai jos mä nyt tein tämmöisen treenin, niin no eikä tässä nyt voi kehua, että kyllähän nyt pitää treenata, mutta sitäkin voi harjoitella sillä lailla, että yksinkertaisesti vaan kehu itseä, vaikka se ei uskoisi siihen. Ja sitten kun sä teet sitä tarpeeksi säännöllisesti, niin pikkuhiljaa sä alat uskoa siihen, koska sehän on totta. Mutta kun me ollaan monet niin monta vuotta, ehkä koko elämä tavallaan jatkuvasti lannistettu itsemme sillä, että no ei tää ole tarpeeksi. Ja miksen mä mennyt pitempään lenkkiin tai näin, niin siinä kestää toki aina hetki, että tavallaan saa käännettyä ne omat aivot sit tähän positiiviseen kiitollisuuden ja kiitoksen moodiin. Joo, onko sä, Rebekka, sellaisen ajatuksen Jaatkosen kanssa, että kun me huomataan se onnistuminen, että siihen mihin me kiinnitetään huomiota, se kasvaa, että jos me kiinnitetään huomioon niihin onnistumiseen tai hyvään oloon, niin se kasvaa, että jos me kiinnitetään huomioon taas niihin pettymyksiin tai epäonnistumisiin, ne kasvaa. Että onko sulle tämä ajatus tuttu? No joo, kyllä tämä on mulle tuttu ja mä oon paljon lukenut kaiken näköistä kirjallisuutta tähän liittyen ja itse pyrkinyt niin kuin elämään varsinkin just viime vuodet tähän, että mulla on itselläni aika paljon erilaisia terveyshuolia tuolla taustalla, mitkä onneksi nyt muutama vuosi on jäänyt pois, mutta on niin kuin kamppaillut niiden kanssa. Ja tämä liittyy just siihen, että niin kuin kaikessa asioissa, niin mitä just niin kuin sanoit, sä mietit, niin se korostuu tavallaan ja sä rupeat myös huomaamaan niitä asioita elämässä enemmän, mistä sä puhut ja mitä mietit. Ja toki jos sä itsellesi oot tottunut sanoa vaikka monta vuotta, että no en mä nyt oo tässä tarpeeksi hyvä, niin ehdottomasti sitähän alkaa itse uskoa. Ja tässäkin on se asia itse asiassa, että kun me monasti niin kuin moititaan itseämme asioista ja vähätellään, niin mä luulen, että muutkin ihmiset ajattelee niin, mutta se on usein vain meidän oman pään sisällä. Ja kaikille muille se riittäisi se paljon vähempikin. Meillä on ehkä liian kovat odotukset itseltämme, erityisesti nyt just näinä päivinä. Joku laittoi kiitos sinne mun tuon verkkosivujen linkin, kun joku siellä jo kyselikin. Joo, täällä kysyttiin, että mistä löytyy, Rebekka, sun treeniohjelmat, että niitä kehuttiin niin täällä. Jukka jako tämän verkkovalmennuksen linkin. Kiitos, Jukka. Kiitos, Jukka. Ja kiitos sille, joka siellä kehui. Mä ehdin se just nähdä, että joku siellä sanoi että jotakin positiivista mun verkkovalmennuksista. Mutta siis joo, tämä on vähän niin kuin semmoista psyykkistä itsensä valmentamista, mitä käytetään ihan ammattiurheilussakin, missä ikinä ei pyritä, tai ei, pyritä siihen, että ei koskaan moitita itsemme tai vähätellä, koska se syö aina sitä omaa psyykeä sieltä, niin tämä toimii ihan jokaiselle ihmisellä, että jos sulla on nyt ollut siellä tapana vähän moittia itseäsi, että en mä nyt ole tarpeeksi jaksanut tai jotakin, niin unohda se, koska ihan taatusti jaksat tarpeeksi just sulle sopivasti. Ja sitten tässä lähtien kaikki hyvä, mitä teet itseäsi kohtaan, niin muista ainakin välillä kiittää itseäsi siitä, että vitsi, että mähän tein nyt tämmöisen hyvän asian itselleni. Jäinköhän mä nyt tuohon, teen välitavoitteita ja sitten tässä on tämä maltilla, siitä on paljon, on jo tässä nyt jo maininnutkin tästä maltilla etenemisestä. Ja tässä on nyt vielä just se
pointti tässä maltilla etenemisessä se, mitä sanoisin alussakin, että monellahan on siis tapana, on huomannut tässä vuosien varrella, kun olen valmentanut ihmisiä, niin tietenkin sitten kun aloitellaan, niin saatetaan olla tosi innoissaan siitä, mitä ruvetaan tekemään. Ja sitten herkästi lähdetään treenaamaan, jos nyt ihan lähdetään vaikka jossain kuntosalilla tai missä tahansa treenaamaan, niin niin innoissaan, että sitä treeniä ehkä tulee vähän liikaakin siihen alkuun nähden tai vähän liian isolla kovalla intensiteetillä, niin tässä on sellainen pieni riski, että sitten saattaa just rasitusvammoja tai tulla tai paikat tulla vähän kipeäksi treenistä tai sitten kun sitä tekee vähän liian kovaa, niin se ei tunnu niin miellyttävältä. Ja sitten tämä taas syö sitä motivaatiota, että jos se ei tunnu miellyttävältä siinä alussa, niin ei tietenkään ihan välttämättä niin kovin halua sitä seuraavaa treeniä. Niin tätä mä yritän kaikissa mun valmennuksissakin kovasti niin kuin ihmisille saada sinne, juurtuu oikein sinne mieleen, että muistaa just, että se, mitä säännöllisemmin sulla on sitä liikuntaa, niin sen vähemmän merkitsee se, onko sitä paljon tai kuinka kovaa sä sitä teet, kunhan sitä on säännöllisesti siellä pitkin elämää. Ja silloin se maltilla on niin kuin paljon enemmän järkeä. Jos ajatellaan nyt vaikka näitä, mullahan on paljon juoksukursseja täällä, niin täällä mun verkkovalmennuksissa, niin jos vaikka juoksua just ajatellaan, niin yleisin ehkä sellainen haaste munkin asiakkaille ja ylipäätään ihmisille, ketkä juoksee, niin on se, että juostaan liian kovaa ja kun aloitellaan sitä juoksua, niin se aloitellaan juoksemalla liian kovaa ja ehkä jopa liikaa. Ja moni onkin yllättynyt siitä, että miten vähällä juoksulla se juoksukunto ja peruskunto sieltä paranee. Ja tämä itse asiassa pätee vähän kaikkeen. Ja tänä päivänä se ehkä johtuu tosi paljon myös nyt siitä, että koska meillä on sitä stressikuormaa siitä muusta elämästä suurimmalla osalla liikaakin. Meiltä tulee sitä informaatiota joka tuutista jatkuvasti ja on työt ja se on monella tosi haastavaa tänä päivänä jaksaa työ, vaativa työ ja sitten on oma arki ja on harrastuksia, on kaiken näköistä muuta, niin sitä stressikuormaa on vaan tosi paljon. Ja sitten jos siihen tulee päälle liikaa sitä treeniä, niin sehän tarkoittaa sitä, että se keho ei silloin ennenkään palautunut kaikesta stressistä, niin nyt vielä vähemmän. Ja sitten se, jos joku siellä tietää, että kun on aloittanut treeniä, niin sitten tasan tarkkaan tulee joku flunssa tai joku muu siinä aika nopsaa, niin tämä on usein just sitä, että kun sitä stressikuormaa on siellä kehossa jo niin paljon muutenkin, niin keho sitten ilmoittaa, että nyt tätä rupeaa olla jo vähän liikaa, että jotain sairautta tulee ja on pakko silloin hidastaa sitä tahtia. Niin jotta näiltäkin niin kun välttyy paremmin, niin muistaa, että kun aloittaa ja tekee, niin tarpeeksi maltilla. Se on semmoista kestävää kehitystä. Sitten tähän loppuun tässä säännöllisyydessä. Mä oon laittanut tuohon ton hyvinvointi on palapeli, jota rakennetaan pala kerrallaan. Ja tää on, mä tykkään itse käyttää tätä hirveästi ja pitää omassakin mielessä, että jos just miettii oman hyvinvoinnin palapeliksi, että kun sä saat sen ensimmäisen palasen sinne paikalleen ja keskityt siihen ja pikkuhiljaa niitä muita paloja rupeaa sinne tulemaan, ettei yritetä edes kaikkia paloja kerralla saada, niin mitä rauhallisempaa tahtia saat niitä yksittäisiä paloja sinne, niin sen nopeammin ne rupeaa ne muutkin palaset löytää paikalleen. Eli tämä vaikutus tässä hyvinvoinnissakin kumuloituu nopeammin ja nopeammin, mitä rauhallisemmin ja maltilla sä etenet, jotta se pysyy se säännöllisyys siellä. Hyvä. Edetäänkö sitten vähän eteenpäin? Eli mennään tähän motivaation pysymiseen. Tämä nyt tosissaan paljon tuli jo tähän motivaatioon liittyviä asioita, eli näähän kaikki aloittaminen, säännöllisyys ja motivaation pysyminen limittyy toisiinsa tosi tiiviisti. Ja sanoinkin jo tuossa, että motivaatiotahan tarvitaan, jotta se muutos tai se hyvät elämäntavat liikunta siellä elämässä olisi pysyvää. Et on tosi vaikeaa saada se pysyväksi, ellei sulla ole minkäännäköistä motivaatiota siihen. Ja motivaation pysymisessä
tärkeä asia on just tämä, mistä puhuttiin, eli palkitse ja kehu itseäsi enemmän ja moiti vähemmän. Tai mikä parasta olisi, jos ei moittisi, jos pystyisi olla moittimatta itseensä yhtään, koska ihan oikeastihan siihen ei ole syytä. Mä luulen, että jos ajatellaan jokainen niin kuin itseämme, niin me kuitenkin halutaan itsellemme hyvää, niin silloin me ei voida kauheasti moittia itseämme, koska se on täysin luonnollista, että tulee semmoisia niin sanotusti vääränlaisiakin päätöksiä elämässä tehtyä. Tärkeintähän on vaan se, että jos semmoinen vähän huonompi päätös hyvinvointia ajatellen tulee tehtyä, niin seuraavaksi yritetään tehdä sitten parempi. Että ei jäädä murehtiin niitä huonoja päätöksiä tai tekemisiä, mitä on tehty tai jätetty tekemättä. Armollisuus on ymmärrys realiteeteista ja tämä oikeastaan nyt liittyy just tuohon edelliseen. Eli mä oon semmoinen kova armollisuuden puolesta puhuja. Siitäkin syystä, että tänä päivänä meillä on valtava määrä ihmisiä, jotka on ihan totaalisen ylikuormittuneita ja silti me itse ja monasti myös työpaikoilla tai ehkä jossain muuallakin, niin meiltä vaaditaan ihan liikaa. Ja nyt sitten, jos sen liikunnan ottaa vielä siihen elämään tai sitä on, niin pyrkisi edes siinä ole armollinen itseään kohtaan ja pitää just mielessä sen, että jos sen yhden palasen kerrallaan sinne saa, niin se riittää. Ja se on kaikkein järkevintäkin. Eli mitä maltillisempi se tekeminen on, niin sen pysyvämpää yleensä se muutos on. Tämän mä oon noilla mun juoksukursseillakin itse asiassa huomannut. Mä pyydän siis aina mun valmennuksissa palautetta ja saan sitä tosi paljon, mikä on ihanaa. Ja sen on tosissaan siellä moni ihminen on siis huomannut, että kun on pyrin siis näissä valmennuksissa just näihin samoihin asioihin ohjaamaan ihmisiä tällaiseen armollisempaan, maltillisempaan liikuntaan, niin ihmiset on hämmästyneitä just siitä, että kun oppi ole itselleen armollinen, niin ensinnäkin sen tekeminen tuntuu paljon mielekkäämmältä ja niitä tuloksia rupeaa tulee itse asiassa vähän nopeammin ja varmemmin. Koska ne, mitä tuossa aikaisemmin näitä asioita puhun, niin me on tavallaan sillä pelkällä armollisuudelle ja maltillisuudelle torpataan paljon niitä asioita, mitkä estää meitä liikkumasta. Ja tässä meillä on ehkä vähän semmoinen käänteinen ajatusmalli ollut, kun me pusketaan itsemme tekemään tosi kovaa ja pitää pystyä kaiken näköistä ja vähintään tätä, niin se ei oikeasti meille toimi, koska meitä ei ole tehty sellaiseksi, että me pystytään ihan kaikkeen. Joo, haluan jakaa tässä kohtaa Jukka laittaa, että hänellä kesti noin 20 vuotta päästä irti tällaista kilpaurheilun ajatusmaailmasta, että nyt ajattelee terveysliikuntaa. Ja näinhän meille monta kertaa käy iän myötä, että ikää tulee, niin ei samanlaisella ajatusmaailmalla pystytä enää liikkumaan tai sairauksien myötä. Että nämä on just tämä armollisuus ja ymmärrys realiteeteista korostuu tässä Jukan keskuskommentissa oikein hyvin. Kiitos Jukka tästä ajatuksesta. Kyllä, ja toi on tosi hyvä, kun kerroit sen Jukka tonne, että se vaatii välillä niin kuin tosi paljon omaa sitä ajatustyötä ja ehkä ihmisten, muiden apua ja näin, jotta sellaisista omista jostain ajatusmaailmasta pääsee irti. Ja just näin, kun Pirjo sanoit, niin se saattaa olla just vaikka sulla on ollut jotakin pitkäaikaisia kipuja, mitkä estää sua tekemästä asioita tai sä pelkäät tehdä jotakin, niin nämä on niin kuin yksi hyvä esimerkki myös siitä, että voi tulla sellaisia ajatusmalleja sinne päähän. Saattaa muuten tulla jostain ihan pienistäkin asioista kuin, että joku vaikka sanoo jonkun asian sulle, mikä iskostuu sinne päähän, että vaikka nyt lääkärillä, kun sulla on vaikka ollut jotain selän kanssa ongelmia, jos lääkäri vahingossa menee sanoon jotakin, että älä sit koskaan juokse tai älä sit tee jotakin. Ja vaikka hän ei tarkoita välttämättä sillä pahaa, mutta mä tiedän omasta kokemuksesta just omassa asiakaskunnassa tuossa salilla, että tällaiset asiat jää herkästi sinne mieleen elämään. Ja sitten ajatellaan, että kun mulla on tällainen sanottu joskus tai mä oon joskus sitä ajatellut, niin mä en ikinä enää voi jotakin asiaa vaikka tehdä. Mutta niistä kyllä niin kun,
pääsee, mutta se vaatii kyllä paljon sitä armollisuutta ja sitä oman itsensä ajatusmaailman niin kuin miettimistä. Ja voin kyllä Jukka kuvitella, että jos olet kilpaurheilija ollut, niin siinä on kyllä tekemistä, että siitä ajatusmallista pääsee irti. Ja tuossa joku nosti aikaisemmin, että sairauteen voi liittyä niin pelkoa myös, ja ne on kanssa niitä ajatusmalleja. Ja yksi ajatus on, Rebekka, että jos ei ihan omin keinoin ja omin ajatuksiin, niin kannattaa pyytää sitten apua jostain ohjauksesta tai valmennuksesta tai personal trainerista tai joltain muulta, että pääsee sitten taas uudestaan. Niin kuin Ehdottomasti. liikkumisen maailmaan. Ehdottomasti. Ja apuahan on oikeasti saatavilla tosi paljon. Välillä se valitettavasti on pitkälti ihmisen itse niin kuin aktiviteetin varas, että mistä sitä apua saa ja miten. Että kannustan kyllä olla aktiivinen sen suhteen, että kyllä apua on paljon eri paikoissa saatavilla, kun sitä vähintään itse osaa kysyä ja etsiä. Ja mikään ei ole, niin kuin, mä sanoisin sen sillä niin kuin lohdutuksen sanana, että jos on just jotain sairauksia tämmöisiä, niin aika harvoin sit kuitenkaan tavallaan kaikki olisi niin kuin liikkuminen tai tekeminen itselle pahasta. Että taatusti löytyy just jotain näitä tapoja pitää huolta itsestä ja liikkuu. Voi vaatia vähän just sitä etsintää ja kokeilua, että löytyy semmoinen itselle sopiva tapa. Siellä Sarin laittoi, että mulla äärimmäisen huono kunto, ylipainoa, pahat jalkapohjakivut, kävelykin tuottaa tuskaa ja kipua, miten tästä aloittaa. Niin, tähän mä voin nyt tähän väliin vastata justiinsa, että sitten kun se äärimmäisen huono kunto on siellä ja tuntuu just siltä, että ei yhtään tiedä mistä aloittaa, niin aloittaa jostain tosi pienestä. Ja tähänkin voisi auttaa se, että listaa vaikka itselleen ylös niitä asioita, mitkä ajattelee, että voisi auttaa siihen omaan oloon. Ja sitten ehkä myös niitä asioita, mitkä estää just tekemästä niitä hyviä päätöksiä. Ja lähtee sieltä vaikka kaikkein helpoimmasta positiivisesta asiasta liikkeelle, mikä auttaa. Ja yrittää vaikka kaikkein helpoimman sen esteen sieltä ottaa pois. Nyt kun se on tolla, että ei oikein pysty jaloilla välttämättä tolla ja näin, niin pelkästään se, että sä liikut vaikka istuessa liikuttamat käsiä tai jalkoja tai mitä tahansa sä pystyt tekemään, niin sehän on liikkumista ja se aina edesauttaa. Että ehkä niin kuin sanoisin, että mitä ikinä pystyt tekemään, mikä ei ole paikoilla olemista, niin se on tosi hyvä alku ja siitä voi aloittaa. Ja sit jos se tuntuu siltä, että tämä ei ole se sopiva, että ei tästä ei ole mulle apu, niin sitten just kannattaa miettiä, että onko mahdollista vaikka pyytää joltain liikunta-alan ammattilaiselta tai fysioterapeutilta vaikka apuja siihen, että mistä lähtee liikkeelle. Ja tuolla tuleekin vinkkejä YouTuben tuolijumppaa ja vesiliikuntaa, joka tukee sitten erinomaisen hyvin sitten niitä niveliä. Mun tuli tähän muuten mieleen myös sellainen, että just jos on vaikka jalkapohjiskipuja tai tällaista, että on vaikea liikkua, niin mulla itsellä on siis aikoinaan ollut paljon selän ja niskan hartiaseudun kanssa ongelmia, ja yksi mikä on mulle tehonnut todella, todella hyvin on rentoutuminen. Joo. Ja tämä on ehkä sopisi kyllä ihan kaikille joka tapauksessa. Eli se, että kun meidän keho on rentoutuneessa tilassa, niin se ihan tutkitustikin vähentää kivun tunnetta. Ja sitä kautta myös lisää tietysti sitä motivaatiota, että ehkä suosittelisin kokeilemaan myös sellaista, että miettii, mikä on sulle semmoista rentouttavaa tai hyvää oloa tuovaa tekemistä. Että olisiko se, millä lähtee ensi liikkeelle, että tavallaan saa siirrettyä sitä kivunolotilaa ja muuta niin kuin pois, jotta sä saat tilaa sille energialle, että sä pystyt sitten niin kuin lähteä oikeasti liikkuun. Et meditaatio, jonkun ihanan musiikin kuunteleminen, jotkut hellimishoidot, jos voi mennä johonkin, tai joku voi vaikka hieroa vähän tai jotain tällaisia, niin
Nämähän on ihan mielettömän hyviä asioita tuomaan sitä hyvää oloa sinne kehoon ja sitä kautta niin kuin saa sitä voimaantumista itseensä. Eli me palattiin siihen alkuun, että tee sitä, mistä tulee se hyvä olo, joka kannustaa jatkamaan, eikö niin? Kyllä. Hyvä, eli tosissaan niin tässä oli nämä kolme kohtaa ja mä vähän tiivistin tämän vielä tähän, että parasta tulosta tuovat ne muutokset, jotka tapahtuvat hitaasti, mutta varmasti. Ja tähän voisin vielä antaa teille sellaisen pikkusen ajatusmallin sinne, että jos ajattelee vaikka on vähän semmoinen epätoivoinen olo, että miten mä nyt tästä enää ikinä niin kun voin päästä kuntoon tai miten mä saan tästä säännöllistä, niin ajattelee sen oman elämän, sehän on pitkä aikajana. Ja jos sä saat tiputeltua siinä aikajanaan just niitä palapelin palasia, silleen tasaisen varmasti, mutta hitaasti sinne koko aikajanalle, niin se vaikutus on valtava, koska kaikki tässä meidän elämässä koostuu pienistä palasista, eikä jostain isoista palasista silloin tällöin. Niin jos pitäisi tämän ajatuksen mielessä, että keskittyy siihen pitkään oman elämän aikajanaan ja sinne asioiden lisäämiseen tasaisen varmasti, niin ihan varmasti pääsee eteenpäin. Onko Pirjo sulla jotakin näistä mun asioista nyt? Tuliko vielä mieleen tai? Oikeastaan tästä voitaisiin mennä eteenpäin, eli tähän kuvaan on kerätty tavallaan, että tosiaan, että jokainen liikuntaminuutti on niin kuin itselle merkityksellinen ja tärkeä, ja palataan tähän Rebekan ajatukseen, että ole armollinen itseäsi kohtaan, ja tässä on oikeastaan vain, että kaikki liikunta vaikuttaa monipuolisesti meidän terveyteen ja hyvään oloon, eli sillä on positiivisia vaikutuksia siihen uneen, stressiin, niin kuin puhuttiin tuossa, jaksamiseen, mielen hyvinvointiin. Liikunta yleensä tuo sitä yhdessäoloa, sosiaalisia kontakteja virkistää. Ja sitten sillä on myös näitä terveysvaikutuksia tähän niin kuin sydän- ja verenkiertoelimistöön. Verenpaine laskee, hyvä kolesteroli kohoaa, paha kolesteroli laskee. Se tukee meidän painonhallintaa. Mutta me voitaisiin tästä varmaan mennä eteenpäin. Sulla oli niitä onnistumisia sinne laitettu kolme kappaletta, niin ennätettäisiin vielä nekin käydä tässä lävitse. Joo, mä lupasin kolme tämmöistä omaa asiakasesimerkkiä tähän ottaa. Ja kaksi ensimmäistä on tuolta meidän CrossFit-salilta ja ensimmäinen on tämmöinen 34-vuotias Saara, ja hän oli siis liikunta-alan ammattilainen ja tuli meille, mä olen sitten etunimet muuttanut, että etunimet ei pidä paikkansa, mutta joku saattaa kuitenkin sitten etunimen kautta tunnistaa, niin ei haluta sillain sitten ihan yksilöidä, mutta kuitenkin niin hän on 34-vuotias ja tuli tosiaan meille ja hän oli liikunta-alan ammattilainen ja tehnyt vuosia näitä töitä, mutta hänellä oli justiinsa selkäkipu ollut vuosia ja hän oli vähän turhautunut liikuntaan ja se oli jäänytkin sitten pitkäksi aikaa, koska se aiheutti niitä kipuja sitten lisää. Ja hänellä siis tavoitteen yksinkertaisesti oli, että saisi sitä kivutonta elämää. Ja mä oon laittanut tänne tämmöisen hänenkin alle tämän hänen kommentin, mikä joskus hänelle tuli, että kyllä mun pitää pystyä tähän kaikkeen, kun muutkin pystyy tavallaan, koska hän oli vielä liikunta-alan ammattilainen, että kyllä hänen täytyy pystyä treenaamaan täältä, vaikka muutkin pystyy. Ja tämä liittyy nyt ehkä just tähän, mitä niin kuin sekä hänen että kaikkien muidenkin asiakkaiden kanssa pyrin aina mennä siihen, että pitää miettiä, että mikä on itselle järkevää ja hakea just se armollisuus siihen tekemiseen. Että eihän meidän ole pakko pystyä yhtään mihinkään sen enempään, mihin me oikeasti pystytään, että löydettäisiin just se tapa tehdä, mikä on meille hyväksi. Ja hänen kanssahan kävi sitten sillä lailla, että hänhän edelleen treenaa meillä ja treenasi pitkään siellä ja pikkuhiljaa sitten, kun sitä armollisuutta löytyy ja just se, että se tekeminen on nautinnollista. Eli just sitten, kun kipujen kanssakin ollaan tekemisissä, niin on tosi tärkeää se, että se tekeminen on semmoista, että
sä et joudu jännittämään sitä, mitä sä teet, koska jännityshän lisää sitä stressitilaisia kehossa ja saattaa sitten vielä lisätä niitä kipuja, niin löydettiin semmoinen armollinen tapa hänelle treenata, ja hän oppi tosissaan sitä, että hänen ei ole pakko pystyä yhtään sen enempään, mihin hän sillä hetkellä pystyy, ja sitä kautta niin kun löytyi sellainen rento tapa liikkuu, ja kivut oikeasti lähti menemään sen liikunnan avulla sitten, koska löytyi semmoinen itselle sopiva tapa tehdä sitä. Eli tämä on mun mielestä ihan valtava ihana esimerkki siinä mielessä, että kyllä kaikki on niin kuin mahdollista. Oho, hups, nyt mä painoin vahingossa eteenpäin. Sitten oli tämmöinen 49-vuotias Janne, ja hän tuli meille, kun hänellä oli paljon ylipainoa ja aika paljon haasteita terveyden kanssa, mitä oli tullut sitten sekä siitä elämäntavasta, missä ei enää ollut sitä liikuntaa, ja sitten kun ylipaino oli kertynyt, niin oli tullut sitten sen mukanakin haasteita, ja hän tosissaan niin koki, että hänen arki oli sen verran raskasta, kun hän ei pystynyt oikein enää mihinkään se ylipaino ja sen huonon terveyden takia, että hän ei oikein enää elä sitä arkea, mitä koko muu perhe elää, ja hänen niin kuin tavoitteena oli, että saisi sen elämänmuutoksen pysyväksi ja liikunnan säännölliseksi, että hän pystyisi taas kokemaan sen, että olisi siinä arjessa mukana, erityisesti niiden omien lastensa kanssa. Ja hänen niin kuin se ehkä se sellainen yksi oivallus, mikä oli todella ihana, mikä häneltä tuli jo se, että hän tajusi sen, että tämän niin kuin pitää jatkuu vielä 10 vuoden päästä. Eli nyt puhutaan tästä liikunnasta, mitä hän sitten aloitti harrastaa. Niin kuin sanoin aikaisemmin, niin monella on tapana aloittaa tosi innokkaasti, mikä on tietysti ihanaa, mutta niin hänelläkin. Ja sitten just tuli alkuun niitä haasteita ja pettymyksiä, kun ei pystykään siihen tai tähän. Ja sitten tuli rasitusvammoja ja muita, että välillä joutui olemaan sitten pitkänkin pois sieltä treeneistä. Ja taas sitten sen armollisuuden ja sen maltillisuuden kautta niin löytyi se oma tapa tehdä sitä treeniä niin kuin on itselle hyvä. Ja nautti siitä, kun tuli sinne ja siitä, että selvisi siitä treenistä. Ja sitten kun rupesi huomaamaan siellä omassa arjessa, ja tämä on mun mielestä se, mikä on kaikkein ihaninta kaikessa liikunnassa, että sitten kun sä huomaat siellä omassa arjessa, että tähän vaikuttaa positiivisesti siihen mun arkeen, ja mä yhtäkkiä jaksankin tehdä jotain asioita, mitä en ole ennen jaksanut, tai niin kuin hänen kohdalla, niin hän yhtäkkiä huomasi, että mä niin kuin pystyn omien lasten kanssa tekemään asioita, mitä en ole ennen pystynyt, niin tämä oli niin kuin jotenkin aivan valtavan niin kuin itsellekin valmentajana, niin todella niin kuin, siis ihan menee nytkin kylmät väreet, kun mä ajattelen tätä, että miten iso vaikutus sillä on, kun ymmärtää tarpeeksi rauhallisesti tehdä niitä asioita. Ja sitten oli vielä 53-vuotias Tanja, ja hän on siis minun verkkovalmennusasiakkaani, ja hän osti siis minut juoksuvalmennuksen, koska hän koki, että hän on siis juossut ennenkin, mutta että se juoksu oli aina jossain määrin raskasta tai tuntui epämiellyttävältä. Ja sitten hänellä oli vielä haasteena tämmöiset niskahartiaseudun ja lonka-alueen oirehtimiset, eli juoksus niin kuin tuntui ja muutenkin. Että niskahartiaseudut oli kireenä ja saattoi olla pääsärkyä ja muuta, ja sitten lonkat oirehti juostessa. Ja hän siis halusi, että hän oppisi nauttimaan siitä juoksemisesta. Ja munhan juoksuvalmennusten tärkein tavoite tosissaan on se, että opitaan nauttia siitä juoksemisesta. Ja siinäkin niin liikkeelle lähettiin, tai hän lähti ja teki valmennuksen mukaan niin, että se oli tarpeeksi maltillista. Ja tosi moni mun verkkovalmennusasiakkaista pidentää niitä mun valmennuksia itselle sopivan pituiseksi, että jos mä oon laittanut viikon treenit, niin joku voi tehdä 2 viikossa sen. Eli ei tarvitse tehdä kaikki saman tahtiin. Ja hän tosiaan hämmästyi ihan siitä, että miten niin kuin juoksemalla vähemmän ja hitaammin voi juosta enemmän. Ja tämä on just ne mun valmennusten niin kuin se periaate, että juosta vähän vähemmän ja hitaammin, niin silloin se juoksukunto sieltä kasvaa. Kasvaa niin kuin kestävästi ja pysyvämmin. Eli hänelläkin se kunto sit tosissaan sieltä juoksukunto parani ja juoksuilo löytyy. Hyvä. Olisiko teillä jotakin kysyttävää
näistä esimerkkiasiakkaista. Voidaan niihin kysymyksiin vielä palata tuossa. Mä vielä tiivistän tämän mun koko esitykseni tässä vielä, että aloitan nyt. Aina on hyvä hetki aloittaa. Ja jos et aloita tänään, niin huomennakin on hyvä hetki aloittaa. Eli älä turhaan lykkää sitä. Ajattele sitä koko elämänjanaasi sinne ihan loppuun asti. Ja mä huomaan nyt, että multa on näköjään päivänvalo täältä loppunut, niin mä laitan nyt vielä lopuksi ton valon päältä, että näette. Ajattele koko elämänjanaasi loppuun asti, että jaksasit ylläpitää siellä niitä pieniä asioita, mistä se iso kokonaisuus koostuu. Ja keskity nauttimaan, älä keskity suorittamaan. Toki en sano, etteikö jollekin suorittaminen sovi. Voi sopia. Ja tee itsellesi aikaa ja voimia, jotta sä jaksat pitää itsestäsi huolta. Joo. Kiitos näistä kiteytyksistä, Rebekka. Täällä käydään tosi hyvää keskustelua ja jaetaan vinkkejä, liikuntavinkkejä ja liikuntapaikkavinkkejä. Ihana lukea teidän näitä kommentteja ja kannustuksia toinen toisillenne. Ihan sellainen, että jos on tämmöisiä terveyshuolia ja on niin kuin toipuminen, vakava terveyshuoli, kipu, oireita, ihan mitä tahansa, oli se niveloireet, sydänoireita, ja tulee semmoista epävarmuutta ja pelkoa, niin mitä sä neuvosit, Rebekka, että miten niistä päästäisiin niin kuin alkuun, että tahtoa olisi, mutta ei ihan ehkä keinoja siihen, että niin, miten sä kiteyttäisit tällaisille henkilöille, että miten pääsisi alkuun näiden terveyshuolien kanssa ja oireiden, jotka todellakin voi toimia isoina haasteina siihen liikkumiseen, sen aloittamiseen uudelleen, uudenlaisessa elämäntilanteessa. No mä ehkä haluaisin ainakin sanoa sen, että aina on niin kuin toivoa muuttaa asioita, ainakin jossain määrin, että se, missä hetkessä ja olotilassa just nyt, niin sen ei todellakaan tarvi olla se, mitä sä oot loppuelämän. Että hakeudu ammattilaisen apuun, tai just niin kuin on puhunut, niin aloita niin pienestä, mikä on sulle mahdollista. Niin se ei tarvitse kuin semmoisen pienen muutoksen, ja se on aina eteenpäin ja tuo sulle onnistumisia. Olisiko tämä? Kiitos, hyvä. Joo, kyllä, joo. Mitäs niillä oli sitten vielä? Oliko sulla vielä, Rebekka, siellä seuraavaa diaa? Sitten meillä oli tämä kysymyksiä. Että... Joo, niitä on oikeastaan tullut tuossa matkan varrella, että toivottavasti olette löytänyt vastaukset tämän webinaarin aikana, että siellä täällä nostettu näitä kysymyksiä eteen, mutta jos nyt on joku kysymys, niin nopea chatin kirjoittaja, niin jakakaa sinne, niin otetaan vielä sitten kysymys tähän loppuun. Anne Virtamo on sinne laittanut, että itselläni 6 vuotta sitten tehty pallolaajennus, mutta vieläkin kirvelee, kun lähtee kävelemään. Onkohan tämä pysyvä olotila? Mä en valitettavasti tähän pysty vastaan siinä mielessä, että en pallolaajennuksesta en osaa nyt sanoa. Mutta palaan vaan siihen, että harvemmin mikään olotila on pysyvä. Et me pakataan muuttuun koko aika, elämä on muuttuvaa ihan luonnossakin koko aika. Että älä missä nimessä toivoa jätä, toivo on aina. Itse en ole kuullut tämmöisestä kirvelyoireista palolaajennukseen liittyen, mutta jos tämä asia, Anne, sua häiritsee, niin kannattaa seuraavassa lääkärit kontaktissa seurantatapaamisella ottaa tämä puheeksi ja kysyä, että mistä tämä voi johtua ja miten tästä pääsee eroon ja onko se kirvely miten huolestuttava oire. Kannattaa aina kysyä apua, neuvoa, niin ei tarvitse pohtia itsekseen niitä asioita, ettei niistä tule liian isoja kysymyksiä ja esteitä sitten esimerkiksi liikkeelle lähtölle. Ja monilla on itse asiassa samoja kysymyksiä
me ei vaan tiedetä sitä, että sen mä oon kanssa tässä mun ammatissa oppinut, että tosi moni kamppailee samojen asioiden kanssa ja sitten ollaan aika tyytyväisiä, kun kuullaan, että no kyllä moni, moni muukin näiden kanssa kamppailee. Harvemmin ketään on yksi asioiden kanssa. Joo. No niin, hei, tässä on sitten, jos haluatte tukea suomalaista sydäntyötä, niin voitte lahjoittaa ihan mobiilepeillä lähettämällä lahjoitusnumeroon 44802 tai tekstiviesti osoitteen sydän 20 tekstinumeroon 16499, niin voit lahjoittaa sydäntyölle 20 euroa. Meillä rupeaa aika tässä päättymään. Kiitoksia kaikille aktiivisesta osallistumisesta. Kiitos Rebekka, että olit täällä webinaarissa jakamassa neuvoja ja vinkkejä liikkumiseen. Toivottavasti kaikki kuulijat löysitte itsellenne vinkkejä ja kannustusta liikunnan aloittamiseen. Eikö niin, Rebekka, että sä taisit olla vielä tässä naisten kymppi tapahtumassakin jollain tavalla mukana, oliko näin? Joo, mä oon siis naisten kympin virallinen valmentaja ja kiva kun sanoit tästä, mä kannustaisin nyt kaikki tulee toukokuussa mukaan, saa muuten miehet tulla kanssa. Siellähän ei ole pakko juosta missään nimessä sitä kympin lenkkiä eikä edes kävellä, että siellä on myös lyhyempi ladies mile matka, mikä on noin 1,6 kilometriä. Ja tämä on aivan mielettömän ihana hyvän mielen tapahtuma, jos todellakin nautitaan sekä muista ihmisistä, että siitä ilmapiiristä, siellä on kaiken näköistä tapahtumaa. Todella matalan kynnyksen tapahtuma, jonne uskaltaa kyllä ihan ketä tahansa tulla. Itse olin yli 70-vuotiaan ystäväni kanssa viime vuonna, siellä käveltiin se kympilenkki läpi. Että hän on tottunut käveleen, mutta joka tapauksessa kaikille sopiva. Ja hei, mun tosiaan verkkosivut löytää vahvaelämä.com, niin menkää ihmeessä tutustua, jos siellä on jotakin teille, mikä sopisi, ja sitten Instagramissa, jos teillä on Instagram, niin sieltä löydyn kanssa Vahva Elämä Rebekka Jaakkola, niin siellä on kaiken näköisiä vinkkejä ja jutusteluja laita sinne sitten kanssa. Ja kiitos munkin puolesta, että teitä oli ihana määrä täällä ja paljon kivoja ja hyviä kommentteja tuli tuolla. Joo, tässä on vielä talvinen tulo täällä Etelä-Suomessa, on jo aurinko ja lumet sulaa, mutta kiitoksia, että olit mukana. Mukavaa ja aurinkoista kevättä teille kaikille. Sitä samaa toivotan.